Morjens murmelit, sano Aleksi morjens. No morjens. Se tuli nyt, Aleksi tuli tähän näin, kun mulla on tässä masennus. Laita käyntiin se nyt. Nyt se hyrähtää. Siellä uusi bendiks. Mihin? Virta päälle, sinne ylöspäin. Mä en muista, mitä tää käynnissä. No niin, sehän siinä onkin. Ylöspäin. Näetkö mitään, että nouseeks mikään mittari? Kyllä siellä takavalo jo palaa. Kyllä siellä taitaa virta olla jo päällä. Niin on, mutta... Ei se muuta tarvii, painat sieltä toisen sarven sieltä nappulasta. Toimii muuten pendiksi hienosti. Mä en tiedä ottaako se kiinni, varo ettei se... Varo ettei se lähe. No niin joo. Joo, ei, kyllä se takapyörä vähän hinkkaa, mutta ei se mitään. Aleksi Aburi tuli auttamaan mua. Laatupeli, kun on sotaratsu. Niin, no, sotaratsu on myynnissä hyvimmälle tarjoajalle. Tästä muistikortti loppuu. Hei, tässä ei kuin 20 sekuntia aikaa. Sano katsojille joku murjaus. Hyvä.